Marko Bjöströmillä on sellainen harvinainen taito, että hän saa jokaisen lavalla olevan ihmisen ja, työryhmän jäsenen tuntee itsensä hyvin tärkeäksi. Että sekä ammattilaiset että amatöörit, että lapset, jotka ovat mukana. Ja mun mielestä on terve tapa lähestyä esimerkiksi Carmenia sillä tavalla niin musiikkiteatterin näkökulmasta. Että siitä tehdään elävää, hyvin liikkuvaa, osittain koreografioitua ja, ja semmoista niin hyvin eloisaa operaa. Ja sitten siinä ei koe että tässäkään ohjauksessa on sillä lailla niin kuin kuolleita hetkiä, että Carmen, tämmöiset monet yli kolme tuntista voi tuntua tosi pitkiltä, mutta mä luulen, että tämä niin ei tunnu ihan niin pitkältä, joka on pelkästään hyvä asia.